Paljonko skeittaus kuluttaa kaloreita? Mä oon koko kesäkään skeittaamassa ja mulla on koko lapsuus sanottu, että skeittaus ei oo urheilua, että se on ihan lapasta touhua. Niin nyt pistetään sykenpikkari päälle, näin. Me lähdetään Petien kanssa nyt skeittaamaan. Tässä olisi skuuttoa, että mä skeittaan, niin tunnin ajan ja katsotaan paljonko kuluu kaloreita. Mitä veikkaat? Skeittausta 21 minuuttia takana ja syke 157. Tää käy ihan työstä. Katsotaan. 140 syke. 2,78 kilsaa. Keskisyke 127. Ja 622 kaloria. Kyllä se on. Ei me skeitattu mitenkään hirveen kovaa. Piettiin taukoja ja juotiin. Kyllä skeittaus on täyttä urheilua.